Istu. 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 Roni, istu. Ei. Istu. Istu. Roni. Roni tänne. Roni tänne. Istu. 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 No mitä? Maahan. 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 Roni tänne nyt. Tänne. Istu. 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 Roni. Roni tänne nyt. Istu. Ei. Istu. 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 Tänne. Istu maahan. Hei, hiljaa. Rön, rön. Ryömit tänne, älkä. No. Tänne tule. Roni tänne. Saa mamun syö. Oho, no en mä sitten. Okei. No. Tänne. Olen nyt. Se mua pure. Hei, Roni. Mikä osa koulutusta tää on? Tänne. Istu. Ja koulutus loppu tähän.